Huhhuh. Hakulisen Mikko, tässä tervehdys. Ja nyt päästäänkin testaa semmoista kiekkoa, mikä on jo nyt aiheuttanut hirveitä hypetystä tuolla maailmalla. En yhtään ihmettele. Eli Discmania julkaisee Niklas Anttilan uuden Creator Series Dropin. Huhhuh. Color Glow C-Line on tää muovia. Tää on nyt vissiin aika lähellä taktikkiä. Jotain sinne pitäis ainakin niinku ulkomuodolta. Mut lähetään kattoo miten tää droppaa. En tiedä kuinka monta huonoa vitsiä tän video aikana droppaa. Siis Harjunpään frisbeegolf-radalle ollaan saavutteli tuttu 9 väylänen ja syyskuu 5. päivä. Täällä on meidän 30 astetta lämpöä. Mikä ilmastonmuutos? Ja te, jotka olette mua seurannut tuolla muualla somessa, niin mä rikoin oikean jalan nilkan tossa vähän yli kuukausi sitten. Ja mä vielä pari viikkoa sitten kävelin kepeillä, joten en osaa sanoa, millaista. Tämä on nyt eka kertaa, kun mä oon heittämässä. Se on jo vähän parempi se nilkka. Ja pitäisi kestää jo. Mutta en usko, että tämmöistä kiertoliikettä, että tänään ei revitä vielä. Tämä on vähän semmoinen niin sanotusti, kun ollaan eka kertaa heittämässä. Mutta nyt lähdetään. Kaksi droppia. Oliko ne saman painoisia? Mä oon kattonut sellaista. Ei tää lue mitään. Ei. 176. Ja onko sama? 176. Eli on kyllä vain. Siellä on kori 75 metriä. Nyt dropataan se. Oho, millastahan tää on tauon jälkeen? Ja uudella kiekolla. Joo, ihan hirveästi ei pysty jalalla. Hyviä kääntöliiket tekee. Joo. Ui, ui, kun tekikin hyppä. Nyt täytyy, voi olla, että heitetään aika paljon kämmentä tai sitten heitetään paikalta. Ei vielä tätä kiertoliikeitä hyvä, mutta joo. Se on vakaa. Mutta ei se ollut mikään jäätävä, niin kuin näette, että jonkunmoinen ansa se piti. Se on ihan kiva. Se tosiaan niin sanotusti droppaa alas. Ei varmaan tuo nimikin ole. Heitetään se toinen kämmenellä. Väpättäen, mut joo. Onpa hauska kiekko. Niin kuin sitä varmaan nimestä olisi vähän voinut päätellä, että droppi on droppi. Että siinä on vakautta, mutta sitten se on tommonen. Heitti tuossa niin kummassakin viessä ansassa. Se jätää S ja tipahtaa. Se puuttuu se niin kuin hirveä liito. Mut toihan on niin kuin lähäri kautta midari. Joku hybridi siitä välistä taas. Itse asiassa hybridi ei riittää. Niin. Hitto tän nilkan kanssa. Siis, haluaisin päästä heittää täysillä. Nyt kun on taas tämmöset kesäkelit. Niin. Mut ei. Joo, kori on tossa. Mä en nyt lähde puttaamaan sinne, mut siis tähän tuli tää pidempi heitto päkkärillä. Niin, kyllä se tommonen niinku sinne 70 rikkinäisellä jalalla. Just jos katsotaan seuraavana paljon, niin tarvitaan tosi järjestävä kuvata. Mä koitan laittaa tän kameran johonkin, että mä tiedän, näette sitten kori heitto. Te kyllä sitä näistä. Mä laitan teet tähän. Joubi. Nyt tässä. Ai. Mä koitan heittää nyt paikaltaan tän. Vähän suoristan jalkaa tonne suuntaan. Ei tuu niin kauheita kiertoa tuohon nilkkaan vielä. Pitäis olla kyllä tähän vähän täydellinen kiekko. Mä uskon, että se on aika lähellä sitä kori. Kolareita alkaa siis nyt tulemaan, koska saatiin sen viime videolla heitettyä. Se on kyllä kiva. Siis tosi kiva. Mä niinku tällä kevyellä vedolla. Ja just kun siitä puuttuu se loppuliito, niin en ihmettele, että Kuopion MM2, joka on meidän suomalaisille tietysti ykkönen, Nikke, on tommosen nimikkokiekon halunnut vääntää. On kova. Eikä näy hirveän huonosti. Toinen on tossa. Helppo pirdie. Ja toinen on jäi vähän vajaammaksi.
Se oli parempi. Hei. No, easy money. Ja nyt kun täällä on lämmin, niin... Drop it like it hot. Joo, tähänkin väylään. Tää on kun tehty. 35 metriä ylämäkeä. Tässä vaan niinku oppii. Tää ei niinku liida. Se on niinku tähänkin kyllä eri hyvä. Mistään kulmasta sitä pitäisi heittää. Liian kaukaa. Mut... Joo, se vakaus tulee kyllä tuolta. Mut ei se oo mikään jyrä. Miks mä heitän sinne samaan paikkaan? No se on sentään kun... Joo. Näköjään toi täytyy heti opetella, että se ei oo silti mikään niinku jäätävä jyrä. Toi jännä kiekko. Aluksi rupasin pohtia, että onko tää niinku myrsky tehnyt tuhoja, mut mä väitän, että tää on tehty kyllä ihan tarkoituksella. Mut tää väylä 32 metriä, muistatte, ystäväni parturi tää jossain vaiheessa heitti ketjusta vielä. Nyt näkyy kori todella helposti ja nyt on pienet risut pois, niin tämähän pitäisi olla niinku easy pirdi, ei holari. Ja kämmen lirvasu. Nyt mä yritän muistaa poistua tästä edestä, että näette mihin se menee. Ei tarvi heittää kyllä kovaa. Tässä jotain tommoista vähän erilaista grippiä tonne. Ei. Mun hetki menee nyt, että mä opin tonne, että se ei oo silti mikään niinku... Mikään tiltti. Noni, nyt. Takana olevaan puu. No. Se holari on jo heitetty. Mä en tiedä, kelle se muuten mahtoi mennä se holaripotti. Ei kun en mä olekaan ehkä sitä vielä arponut. Olisiko tämän videon lopussa semmonen? Pitäisikö me arpoa se yhdelle onnekkaalle väkellinen kiekko? Ja... Voitais me se ehkä arpoakin. Joo, kattokaa. Dididi. Ei tullut muuten kaukaa. Mennään sitten suhteellisen äärirajoille. Vittu kun mä haluaisin. Mä koitan vielä yhden vauhdin kanssa. Katsotaan mitä nilkka sanoo, kun kiertäyttää se jotenkin vähän enemmän. Mut tää on sen verran yli 60 metriä, mä 70 metriä ylämäkeen. Niin saa kyllä kämmenellä tonne. Päkkäri Antsa, niin näkis vähän sitä vakautta myös siinä. Joo, kyllä se kun ylöspäin heittää, mut toi on siinä. Toivottavasti se näkyy siinä videolla juurikin. Hoen droppia. Viime videossa mä hoin mähöstä niin paljon, että jollain meni linssit ihan huuruun. Mulla menee muuten, mulla on hiki, mutta se on ikävää, että nämä ilmaiset videot aiheuttaa pahaa mieltä. Mut joo, just toi, että se ei... Vaikka se lähtee palauttaa, niin se tipahtaa vaan alas. Niin koitetaan vielä toinen painaa. Joo. Nyt mä sain sen vähän niinku nokkaa alhaan. Siis tosi... Rakastuin tähän kiekkoon nyt ihan heti. Syynä voi tietysti olla myös se, että heppas heittää näkin pariin kuukauteen. Mut joo, just toi, että sieltä puuttuu se. Että se on vakaa, se ei ole liian vakaa. Ja sit siellä just tulee nimiominaisuus, niin sehän on pirun hyvä lähärikiekko. Ja jos olette kattonut Niken niitä ihan käsittämättömiä lähäreitä, mitä hän ei viitti korin laittaa, mutta sen korin alle, niin se Niken tyyli just, että miten Nikkehän on yksi maailman parhaimpia lähäriheittäjiä, miten se osaa kontrolloida sen. Se painaa sen ansaa sillä Niken hienolla isolla liikeradalla. Ja sit se vaan kiekko on aina siinä korjalla. Se on tää kiekko. Nyt Nikke paljastanut taikatemppunsa. Nyt kun mä paljastan, niin mä heitin sen toisen dropin. Tuolla. Tossa. Tuli vähän pitkäksi korjan tossa. Mut et kyllä se näköjään tuolla ylämäkeen painaa kunnon antsaa nokka alhaalla, niin kyllä se tulee nätisti. Seuraa väylä. Mua ei sattunut toi ansa nyt niin paljon tuon nilkkaan.
Eikä mä heitä senkin vauhdin, jos ei kerrota kellekään. Ainakaan mun fysioterapeutille. Wow. Vähän täytyy saada kulmaa. Ihan pikkasen. Noin. Mut miltäs tää sitten tää Color Glow C-line tuntuu, niin mun mielestä tosi kivan oloinen. Tää on ihan, siis tosi nahkee. No, täällä on nyt kaikki on nahkeet. Naama on nahkee. En viitti sanoa, mikä muu on nahkee täällä lämmössä, mut siis mä uskon, että tää on nyt viilellä ilmallakin. Tässä on aika hyvä. Saa tosi hyvän pidon ja ei ole liian lötkö. Ainakaan osa ei tykkää esimerkiksi ne yhdet C-lainit, mitä nyt on tullut. Olette nähneet, ne on ihan semmoista velliä, niin tää on vähän jämäkämpää, mutta on kuitenkin tämmöistä pehmeätä. Nyt tää seuraava väylä, tää on näköjään helpottunut, koska tuot on poistunut nyt toi noita pienempiä risukoita. Mut koitetaan nyt sillä lailla, kun tää pitäisi heittää tonne. Tämähän pitäisi sopia tähän täydellisesti, eli kun on antsa, sit se vaan feidaa tohon korin alle. Näin se menisi, jos Niklas Anttila heittis. Siinä näette nyt hiukan sitä vakautta. Mutta niin kuin näkyy, että se jaksaa nostaa sieltä pystyy suoraksi ja sitten tipahtaa. Ja ei tarvitse pelätä, että se lähtee ihan hirveästi tonne. Miten näet hyttysi? Mistä nää on? Nää on kans innostu lämmöstä näköjään. Katsotaan, saada vähän enemmän antsaa vielä. Nyt ollaan naisasin oman heittoni. Mut siinä näki hienosti, että sinne saa oikeesti laittaa aika reippaasti. Tää on hyvä, että mä tossa sanoin, ei tää ehkä olekaan niin, vaikka nyt mä ostan sitä, okei, tää onkin näin, vaikka minkä itse heittämään. Ei vaan, täytyy ehkä vielä, kun saadaan nää, mitä tässä on pari väylää heitettyä, niin mennään ihan tuohon avoimelle ja kokeillaan. Kokeillaan laittaa niin paljon antsaa vaan, kun pää kestää. Ja katsotaan, meneekö se rolleriksi vai nostaako se. Me pelataan nyt nää pari väylää vielä. Tätä on muuten kiva hetki nyt kiekkoja ennen kuin nää on raivattu nää. Mut droppaako se kori? Se kori on siellä takana. Ne ette näette, se mä en näe tuolla. Noni, kaksi seuraa on väylää. Se on ainakin heittää kämmentä. Sehän kori oli tuolla piilossa. Mä näen sen tästä just tuot läpi. Eli nyt koitetaan sen lirvauttaa. Mä heitin tuonne muutamat kämmenet aika heikosti. Koitetaan vähän parempaa. Miksi heitin noin matalan? Paljon korkeampi. Nyt hyttynen. Hyytiäinen tuli mukaan. Nyt toi sellainen korkeus. Naissa tässä itse puu. Tietenkin aurinko paistaa ihan suoraan. No, nyt kämmenellä tonne. Se pitäisi eri hienosti. Pitääkö tässä oikeesti? No, katsotaan. Se on varmaan aika kaunis. Jäin jo odottaa kilahdusta. Joo, eli just tämmöisessä matkassa voimmekin heittää sen hyssässä tonne. Olisi ihan pikkasen flätimpänä. Vähän korkeampi. En katso, onko se edes lähellä, mutta joo. Tuossa myös tuo selkeästi, että mikä tekee esimerkiksi tämmöiselle Mr. Nose-up heittäjälle sen, että jos sä painat sen nyt nokka pystyssä ja se lähtee ylös, ja se tiputtaa vielä nopeammin tavallaan. Droppaa alas. Pääsinpä sanomaan 154 miljoonan kerran. Mutta tämähän on videodropista, niin silloin sitä täytyy hokea. Niin jää sitten tämä asia epäselväksi. Ei tarvi kommenttikentästä luoskella, että mikä kiekko oli kyseessä. Tuota löytyy ainakin toinen tuolla. Se on tullut sosta vähän korin päältä. Se oli se, kumman mä heidin ensin. En tiedä, toinen on tuolla. Mennään aika lähellä kori on tullut. Mennään sitten tuohon kentälle ja painetaan oikein. Jumalattomat ansat.
tulee sitten vakaus selväksi. Niin no, nonni. Ehkä mäkin näen kuvassa, mutta korin on tuolla. Tästä on varmaan noin satkumatkaa. Epäilen, ettei lapareita, mutta lähdetään koittaa. Vaihdetaan Antsaa. Kyllä se aikamoista Antsasta se suoristaa. Noin. Se oli varmaan semmonen 80. Pikkasen vajaa. Mut joo, laitetaan vähän enemmän ilmaa. Nyt en tiedä, mahtuuko enää kuvaa vai meneekö vähän sieltä sivusta. Roppi on roppi. Mä tiedän, että frisbee-golfissa on sellaisia zoneja, taktik ja miten näitä nyt sitten kaikki tämmöisiä ylivakaita, tämmöisiä vähän samantyyppisiä kiekkoja, niin faneja. Ja nyt jos mä sanon, että jos mun pitäisi valita, että laitanko nyt esimerkiksi sen zonen vai taktikin vai dropin, niin mä pistäisin kyllä dropin päkiin. Ja tämmöiselle, mä sanotaan, että se on tämmöisen niin munkin tasoiselle heittää, niin on, musta tuntuu, että tässä on niin kuin vielä tää on monikäyttöisempi tavallaan siihen hommaan, ja tätä saa niin kuin paremmin kontrolloitua ehkä vielä. Et, joku pahoittaa mielensä, että ei missään nimessä. En vaihda zonea mihinkään. Älä vaihda, mutta me kokeilemme droppia. Tämä on erittäin. Mä tykkään. Ja just se, että kun tää on näin matala, niin tää sopii myös kivasti kämmen heittoon. Ja just semmosia joku, mitä nääkin tässä on nyt heittänyt, semmonen 60-80 siihen välimaastoon, niin se on ollut aika varma, että se kiekko on siellä, mihin sä sen laitat. Et heti kun oppii tätä lukea, mitä tää niinku tekee. Kokeillaan vielä pari heittomaa, koita heittää mahdollisimman flättinä tonne. Katsotaan, saanko mä kippaa sitä yhtään yli, epäilen, että en saa. Yritämme tähdätä punaista mökkiä päin. Siinä näette nyt sen, että on se kuitenkin, se lähtee aika nopeasti hyssettää. Hyssettää sitten tonne, vaikka flättinä heittää, mutta niinku, mikä tässä on heti positiivinen, että vaikka sä mokaisit tällä, niin kuin toi äskeinen heitto, jos mä olisin nyt tähden tonne, mä heittisinkin sen liian flättinä, kun siellä ei tule sitä loppuliitoa, niin ei tarvitse pelätä, että se karkaa mihinkään 100 kilometriin tonne, vaan se tulee ja jää sit siihen. Kokeillaan vielä toinen flättinä. Nyt on vähän matalampi. Näette, että se jaksaa aika pitkään painaa suoraan ja sit se vaan kippaa alas. Mutta joo, Niken droppi droppaa pian. Vähän joudutte odottaa. Ehkä jos mä oon sanonut videon teille ajoissa. Sitäkään en voi mennä lupaamaan. Mutta droppi droppaa pian. Ja suosittelen nyt taas ihan ilman mitään niin sanotusti yhteistyö, keulimisia tai muuta, niin suosittelen droppia. Tää tuntui kyllä itsellä ainakin ihan älyttömän hyvältä. Ja kun mä mietin, että kun mulla on ollut tavallaan tän paikalla, tai siis vähän tämmönen, niin mulla on ollut toi Prodigin toi Distortion, niin se jää nyt kyllä pois ja kyllä droppi menee tilalle. Tää lentää pikkasen kauemmas ja tää on helpompi. Tosi paljon helpompi kontrolloida. Mut menkää tukee Nikkeä ostamalla droppia ja tuotte myös ehkä sitä omaa pelaamistanne vahvasti. Ja tähän videon loppuun niin vissiin oli joku puhe, että pitäisi arpoa joku holaripotti. Mut se ei mulla nyt täällä mukana, enkä mä pysty teille sitä arvontaa tässä suorittamaan, niin mä lähden tästä kotiopäin ja pistetään sitten arvontakone laulamaan, eli yksi onnekas voittaa kohta. Ihka ensimmäisen MHDG, holaripotin. Nähdään kohta. Älä vie me mihin, sen jälkeen me tilaa itse droppi. Ja näin on arvontalaulun aika. Kiva tommonen vastavalo, ette varmaan nää mun naamaa mua ei kiinnosta. Eikä te kiinnosta teitä kiinnostaa tää. Eli nyt se holari tuli edellisellä videolla ja nyt arvotaan sitten ihka ensimmäinen MHDG holaripotti, eli väkillinen kiekko ja kaikkea muuta sälää. Ja eiköhän me laiteta täältä kommenttien arpoja käyntiin. Tuosta ehkä noin. Lataa kommentteja. Yli 400 kommenttia. Ja sitten tää täältä vissiin lähtee tuolta. Olipa vaikee.
tuota lähtee. Tadaa, on arvonta, laulun aika. Näin. Näin. Sieltä voittaja. Keho 83. Onneksi olkoon. Olet voittanut ensimmäisen MHDG holaripotin ja nyt semmonen juttu, että ota muuhun yhteyttä. En tiedä, ehkä olisiko toi Instagram helpoin siellä. Hakullinen Mikko käyttäytyy, laittaa mulle viestiä, että mä saan sun yhteystiedot, että saadaan kiekot ja päki matkaan. Tai sitten laita mulle sähköpostia mikkohakullinendiscgolf@gmail.com. Niin lähetellään sulle tämmönen hieno palkinto. Ja kiitos ihan jokaiselle, joka on osallistunut. Ja niin kuin tiedätte, että homma on ollut tähän. Uusi holaripotti kasvaa koko ajan ja ei muuta kuin odottelemaan sitä holaria ja ehkä kaikkea muutakin. Mutta ei mitään. Onnea voittajalle ja kiitos kaikille, jotka jaksatte katsoa näitä videoita. Heippa!